Taas on se aika viikosta, kun me esitellään teille yksi meidän Splay-partnereistamme. Tänään meillä on ensimmäinen pelaaja-ihminen, joka kulkee nimellä Ulttis. Ulttiksen pelaillut YouTubessa ja katsotaan, onko Ulttis himassa. Totta kai se on, mutta tämä pitää tehdä silleen, että se vaikuttaa siltä, että se ei olisi ehkä himassa. Huomenta. Huomenta päivää. Olemmeko tervetulleita? Totta kai, tulkaa. Kiitos. Sä oot tehnyt tosi pitkää videota ja sun bravuri on just tää, että sä käyt tosi paljon matskua läpi ja sit sä editoit sieltä ne parhaat kohdat. Kuinka paljon sä näet aikaa ja vaivaa siihen, että sä teet yhden pelivideon, joka on vaikka 10 minuuttia pitkä? Se vaihtelee todella usein, todella paljon. Välillä siinä menee vaikka viikkoja, välillä siinä menee päiviä, välillä siinä voi mennä yksi päiväkin. Onko se niinku omasta motivaatiosta kiinni vai onko se vaan pelistä kiinni vai läpistä kiinni? Se on aika usein siitäkin, että miten pitkä se itse video on. Jos on tunnin mittainen, kyllä siinä menee yksi päivä tai kaksi. Mutta jos on joku 4 tunnin video, mitä mä oon tuosta striimannut, niin siinä menee aika kauankin itse asiassa aikaa. Niin. Sä striimat tosi usein tänä päivänä. Melkein joka perjantai tuntuu, että se pärähtää se Ulttiksen striimi päälle Twitchissä. Miksi sä striimaat? Mikä siinä on parasta? Mikä siinä on kivaa? Moni ei ymmärrä sitä striimaamisen hienoutta. Kerro meille, mikä siinä on makeeta. Oikeastaan sen minä voin sanoa, että joitain ihmisiä kiinnostaa nähdä semmonen matsku, mikä ei ole yhtään editoitua, niin kuin, että nähdä se itse peli. Niin sen takia mä oikeastaan striimaankin, että ihmiset näkee, että millainen peli se on niin kuin, ilman mä editoin siihen mitään tekstejä tai mitään muuta. Siinä saattaa tulla joskus katsoa, joskus ei ollenkaan. Ja melkein joka perjantai. Sä asut kerrostalossa ja siis sä huudat paljon. Mäkin huudan paljon. Mua aina vähän jännittää se, että jos mä huudan kovaa ja kiroilen, niin joku päivä sieltä tulee se häätöilmoitus postiluukosta, niin miten sä, oot sä koskaan miettinyt sitä, että pitäisikö sun vähän rajoittaa sitä, miten sä huudat ja käyttäydyt täällä, kun sä striimaat tai nauhoitat jotain pelivideoa? Joka päivä itse asiassa pelottaa, että joku tulee ovelle ja antaa mulle häätöilmoituksen tai hauskimmassa tapauksessa tappaa minut. Siinä ei mitään huolenaihetta. Tämä on Helsinki, niin ei hän täällä nytten kukaan nytten tuu yleensä valittelee, kun täällähän kaikki aika lailla usein huutelee ja pilettää ja niin tämä paikka on mulle melkein täydellinen, että mä sain viime vuonna mun synttäripäivänä niin tällaisen. Se ihan käsittämättömän hieno. Nyt vihdoin viime mä saan sen niinku paperilla ja se on uskomaton, että niinku katsoa mitä. Tää on tehty oikeesti lyijykynällä. Siis Ulttis on oikeesti ilmiömäinen piirtäjä. Mä en edes kaunistele, vaan itse sisällyttömän makeet piirustuksia, niin haluaisin näyttää ihan muutaman siis. Moni voi niinku saada sun sellaisen kuvan, että joo, sä oot vaan joku jätkä, joka huutaa yksin siellä tietokoneelle siis, niin, siis mä aika lailla niinku, mulla on aika tämmönen niinku monipuolinen tää harrastuspuoli. Mä välillä teen videoita ja se on se ehkä se hauskin harrastukseni ja sitten myös kuuluu tää tietenkin piirtäminen, kun mä oon nyt alkanut pikkuhiljaa niinku harjoitella tätä mun käden jälkeen, eli kuuluisa ES. Siis toi on makea ja sä et edes taju, kuinka moni haluaisi ton kuvan nyt just itselleen. Sitten jollain muullakin oli syntymäpäivä, että ei nyt, niin no on tää ehkä naamasta ehkä onnistunut, mutta sitten tässä on tää nuorikas kaveri, tässä on tommonen doke, tässä on pojan isä. Okay. No tossa on herbalisti, ton kaikki melkein tietää. Olis mulla ollut noita tilastoita, niitä voi sanoa tilastoiksi, mutta kumminkin noita töitä olisi ollut paljon enemmän, mutta niitä on nytten tossa noin mennyt, niin. Niitä näkee tuolla DeviantArtissa ja Ulttis nimellä löytää. Jos jotain kuta kiinnostaa, ja ainahan voi tulla toki yksityisviestillä sanoa, että tämän voit sitä joku tilastyön tälleen, niin totta kai mä teen. Jos on tällaista jälkeen, niin ihan varmasti tämä. Totta kai. Tämä on ihan älyttömän makea, oikeesti. Mitä sä haluat Ulttis sanoa ihmisille, jotka ei ole nähnyt sun kanavaa, koska se voi joillekin olla. Se on ehkä semmoinen yllätyksellinen hetki, kun ne menee sinne ja odottaa semmoista ehkä hyvin perinteistä Let's Play-videoa tai jotain. Ja ne katsoo sun videota suu auki, leuka maassa. Mitä sä haluat sanoa näille ihmisille? Olen hyvin pahoillani, että eksyt minun YouTube-kanavallani. Jos jotakuta niinku pelivideot tai muutenkaan ylipäätään pelit kiinnostaa ja niin päälle puhuminen, niin mun kanava sisältää tällaista kamaa. Kaikki tsiigaamaan Ulttiksen kanava. Ulttiksen pelailut löytyy. Sekopäisiä videoita, let's play videoita, jotka on siis niitä perinteisiä let's play videoita. Ja sitten on myös sekalaisesti vlogeja erinäisistä tapahtumista. Kiitos Ulttis tästä.
Juokaa lapset mustikkamehua.